Tottenham kiinnostaisi meidän saada yhtään. Mut juu. Oikeesti mä menen huomioon pakkaamaan kamoja. Tai siis niinku pakkaamaan ylipäätään ajoissa. Mä menen viikonlopuksi tosiaan Turkuun. Koska mun rakkaalla siskon on syntynyt, hän on 23 vuotta. Joo, 23. Siis mulla ei oo ollut kauheasti hyviä kokemuksia noista busseista. Koska mulla on onnibussissa ollut ja melkein hoidetaan meidän Turkuun tai Tunturusta. Siinä on joku häirikkö. Mut siis tietääks viimeksi oli joku tappelu, mun niinku tuoli vaan meni näin, koska sitä niinku koko ajan heiltettiin ja siihen osui joku, että siinä oli jotain hämminkiä jollain pariskunnalla. Ja sit sitä edelleen on ollut ihan kännissä, siinä, siinä on haissua viina. Sit mä olin sellaiselle hirvetti, muutenkin aivuksista tulee huonoa. Niin mä toivon nyt oikeesti sydämestäni, että siellä ei oo kännisiä ihmisiä tai mitään tappelevia ihmisiä, koska mä en nyt jaksas. Hyvää syntymäpäivää! Kuinka vastaan sometilanteita? Tosiaan mä oon nyt mun siskon luona täällä Turussa ja hänellä on syntymäpäivät tänään. Näitä on kauhean paljon. Mä just katsoin, että muistaisin, hyvä syntymäpäivä täysikäinen sisko 5 vuotta sitten. No niin, treenivaatteet laittu päälle. Ja olin se on siis vielä, kun tein nyt tossa kesken, niin se on just tekenyt sitä. Ja mä tein nyt meidän aamupala valmiiksi. Vähän spessumpi aamupala sillä tavalla, että vielä kaikkea niin muutakin kuin vaan puuroa. Koska synttärit? Ei ole logista. Huomaa, kun tulee. Ah, ihanaa, että mulla ei ole influenssa ainakaan vielä, ehkä niin. Huomenna. Joo, tämän viikolla tai tämän päivän jälkeen varmaan onkin vappurutta. Jes, nyt mennään siis. Mihin mennään? VTV Kyville! Yes. No niin, salita tultu. Ja että tasapaino pysyy yllä, niin käytiin tuossa Manhattanin alkossa hakemassa semmoista Bacardi Raspberry, eli ratsia. Kuulemma tosi hyvää. Ja sit mä otin postitellin sen prosekkoa. No niin, pieni snäkki tähän väliin. Mennään siis illalla syömään, mutta nyt kun me otetaan niinku tota alkoholia, niin pitää nyt syödä ennen tai niinku salin jälkeen vähän jotain. Niin toi tortelliinat. Mozzarella tortellinot on siis aina always good idea, niin nopea ja hyvä. Nyt oli kyllä floppi, siis nämä maistuu ihan järkyttävältä. Joo, ei oo kyllä kaikki hyvin. No yleensä oli tosi hyvin, nyt ei niinku pysty oikeesti syömään. Musta on mennyt pioon, niin. Anis. Koska musta mä ennen ostanut tässä lähikaupassa, myös on ollut maistunut hirveä. Amateurs can practice suck it. Se rinkki on aika hyvää. Oikeesti on. Mä otin vielä pillinkin. Siksi pitää vaan hymyillä tänne. Mihin? Ylös vai tuohon koskeen? Aaaa, mun jalat sattuu! Outfit! Ja nyt? Mennään, mitä siinä? Mitä? Hyvä, tää on hyvä, onko sitä elektroditioa? Tää oli niinku, et no krapula. Prosecco! Yö, olitpa homma fonkaa. Suck working, get some nothing, amateurs can fucking something. Nyt pidetään kyllä vähän vielä samanlaiset, kun meillä on samaa pitäisi hiukset. Sama väriset. Aa,
olis kaatanut kun niinku suojaa. Niin... käymään. We found a friend named Sofia. Me tarvittiin sohvia kanssa tässä prosekkoa, mutta ei yllätys kelvaa nyt tuo vappuopiskelija viikon jälkeen. Niin. Mistä se on siellä lääkäreitten hoivana? Niin. Juulintsi kaveri siis joutui vappuruton takia nyt. Eikä se ollut vappun missään. Nyt se sai se poikaystävältä. Juu, se varmaan tulee nyt sitä uutisista. Se on saatana pahempi korona. Niin onkin. Onko ihmiset tulee rokotteet tuohon? Okei. Okay. Moikka kaikki täältä Turusta. Kuvaa. Me ollaan täällä Antskun ja Lintsin kaa juhlis. Lintsin synttereitä. Nice parties. Mun ääni on mennyt. Oh my god. Toi koira on tosi söpä. Ai nyt se on taas väärinpäin. Okei. Okay. Okei. Okay. Ja täällä on upea keli. Tuolla paistaa aurinko jossakin. Tulkaa kaikki Turkuun. Täällä on tosi kivaa. Mitä vittu? Lintu. Mitä mieltä olet, että mä ottaisin huulitäytteet? Mä kerron. Me tultiin nyt tänne syömään, eli Dimitriin. Joo. Aksu ja Mikke ees tullu vielä. Täällä on siis niin hyviä oikeastaan kaikki tapasjuttuja. Me otetaan tommonen tapaslankku. Mä en kestä, kun meillä on kauheat syvälliset keskustelut. Tää Lintsi kanssa just kaikesta. Ruuasta. Ruuasta ja... Maistuu viina. Juu, en mä tiedä, että se maistuu kyllä sikan. Siellä on meidän serrano, salami, chorizo, marinoit. Mua puuttuu se seko. Juu. Mitä nyt tekee? Ruuat syömään kelloa.